Mä oon treenannut nyt koko kesän silleen, että yrittänyt treenaa tyyliin 2 kertaa päivässä minimissään ja toinen treeni on aina ollut vähän pidempi juoksu ja toinen treeni on aina ollut pallon kanssa ja tietenkin sitten siihen pallon kanssa liittyen niin se on ollut hirveän paljon niin kikkailua ja semmoista touchin hakemista ja niitä hyökkäysalueen niin boksin sisällä olevia niin suorituksia, että harhautus ja veto ja tietenkin sitten vielä siihen niin juoksuharjoituksiin semmosia vähän pidempiä vetoja, semmosia 100 metrin vetoja ne yrittänyt vetää, että sitten kun tätä tekee jo niin tarpeeksi monta päivää putkeen, niin kyllä pitää sanoa, että jalat aika jumissa on ollut, niin kyllä sitten niin vapaapäivätkin tekee ihan hyvää, mutta mä treenaan nyt uutta seuraa varten ja todella hyvin fiiliksi.